Erittäin isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Ja pitkästä aikaa jälleen kerran Kiinan webastovideoit. Saattaa olla, että Kiinan webastosta tulee vielä toimintaa, mutta katsokaa, mikä kuulkaa tällä taustalla on. Nimittäin minä ostin aivan huikean Volvon, nimittäin se on Turbo Volvo. Se on kuulkaa sellainen vehe, jossa ei ole minkäänlaista huoltohistoriaa. Se on aivan taattu homma, ei mitään tietoa koskaan kuulkaa. Jakohihinat vaihdettu eikä mitään sellaista. Ja kattokaa kuulkaa rekisteritunnusta, jos tunnistatte sen, että tämä auto on ollut joskus teillä. Tämä voi olla kuulkaa vaikka kuinka paljon ajettu, sillä on joku 345 000 kilometriä mittarissa. En yhtään osaa sanoa, pitääkö se paikkansa vai ei, koska näissähän on tyyppivikana se, että tuo mittaritaulu, kolvaukset heikkenöö ja niitä vaihdellaan autosta sun toiseen. Tää on 2000 vuosimallin ja se rekisteriotteen mukaan pitäisi olla turpoahdettu bensavehje 2,4 litrallinen. Eli aivan hirveä höökipannu. Se on kuulkaa meikäläisellä lähinnä sen takia, että siinä on vetokoukku. Tässä on kuljetuskykyä huomattavasti enemmän. Kuka tietää, paljonko tänne saa laittaa kattokaiteelle painoa. Mua kiinnostaisi erittäin kovasti. Nimittäin ottaa ja laittaa tähän kattoteline. Siinä voisi kuljettaa vaikkapa 4 kappaletta, kuulkaan. Talvirenkaita, kesärenkaita, ihan mitä tahansa. Ja sisälle lisää tavaraa. Palaako mulla lamppu päässä? Ei vitsi vieköön, kuulkaa, säästetään hieman sähköä, koska sehän on nykyään aika kallista. Hei, katsotaan. Mitä kaikkea vikaa? Tällä videolla katsotaan, mitä kaikkea vikaa tässä ajoneuvossa on. Ja kyllä katsotaan myöskin, mitä hyviä puolia tässä on. Ensimmäinen vika, käydään läpi se, että siinä oli kuulkaa ihan järjettömän surkeat renkaat. Oli hyvä aihe, ettei lähestulkoon kudosvika, sitten mä vähän pompotti. Mä kävin liikkeessä asennottamassa tuliteräuudet kitkarenkaat siihen Goodyear merkkiset. Elikkä nyt pitäisi olla kuulkaa ihan passelit siinä mielessä. Sitten ensimmäinen vika, eli se pikkusen hairoo vähän sen tuolla, jonkun verran vähän sen semmoinen sinne päin menevä ohjaus jossain tilanteessa taas se tuntuu olevan ihan ok. Ja tähän muuten välihuomautuksena, että meikäläisen voi ottaa Facebookin kautta yhteyttä. Jos haluaa olla meikäläisen kamuna Facebookissa, mä pääasiallisesti julkaisen sinne niitä videolinkkejä. Ja muuten hei, Facebookin kautta pystyy laittamaan mulle viestiä, jos sinua kiinnostaa. Kuulkaa, meillä on aivan järkyttävän vähän käytetty PS3, tämmönen slim-versio. Ja kuulkaa, kauhea läjä, kuulkaa, pelejä. Ja siihen on kuulkaa, tää on aivan hirveän vähän käytetty. Täällä on kaikkea mahdollista ohjaimia, muistaakseni yksi, mutta tässä oli kaikenlaista SingStar-systeemiä ja tällaista. Ja kaikki kaapelit ja nuo tuloa mukaan. Laite on tyhjennetty, erittäin paljonhan sillä on ikää. On muuten musta käsi ja muuten, mutta edullisesti se lähtee. Voi kysellä sieltä kautta, tuolta Facebookin linkin kautta. No jatketaan. Se, mikä on hyvä puoli, niin tämän auton mukana tuli kahdet avaimet ja molemmat vaikuttaisi toimivan. Jompikumpi näistä avaimista oli niin, että vähän hitaammin reagoi nuo painonapit näissä. Sitten katsotaan vähän itse autoa. Kuskin puolelta oli muuten ainakin tältä puolelta tuommoinen irronnut tällainen muovi. Sen varmaan jollakin konstilla voi tuohon vielä saada kiinni. Mä putsaalen vähän lumia ja hetken päästä. Mutta tyypilliseen tapaan Volvo näyttää tällaiselta sisältäpäin. Ja tuostahan nämä menee puhki. Se ei kerro ihan varmasti sitä, että onko tällä ajettu mikä määrä. Mutta se voi vaikuttaa. Mutta kuljettajan koko vaikuttaa myöskin siihen, että mä en luota yhtään noihin mittarin lukemiin. Mutta nämä on kyllä mielenkiintoisia. Mä en muista jossakin malleissa ainakin oli niin, että tämä lähti jotenkin irti ja se kohostuu keskiosa tuosta. En tiedä lähteekö tästä. Mutta muutenhan tämä on ihan jeppis sillä lailla, että kaikki tarpeellinen on mun mielestä muutenkin. Tämä on mun mielestä erikoinen. Se yrittää pitää mukavasti puhtaana tuota vähän takalippaa. Muuten tummennetut sivulasit on. Elikkä tältä puolelta tää on ihan perus ehejä sillä lailla. Apukuljettajan puoleinen istuinlämmitin toimii, mutta kuljettajan puoleinen sitten taas ei. Että en tiedä, valot tulee tuohon nappeihin kuljettajan puolella, mutta se ei lämpene. Automaatti ilmastointi toimii,
manuaalipuoli myös, radio toimii, CD:tä en oo kokeillut, vakionopeuden säädin toimii. Jos katsoitte tuosta ihan vähän videon alusta, niin huomasitte, että se oli kuulkaa sytytti moottorin vikavalo. En oo niitä vielä millään lailla lukenut. Mä oon ajanut täällä 300 kilometriä tällä ajoneuvolla ja en tiedä, 98 tankkasin tankkiin, en tiedä yhtään tämän ajoneuvon polttoainekulutusta. Mutta sen tiedän kumminkin, että koska tämä on manuaali, ei kun automaattivaihteinen päinvastoin. Manuaalia laskeama on automaattivaihdelaatikko. Niin miellyttävä, erittäin miellyttävä ja erittäin hyvin se pitää kierrokset siinä 80 vauhdissa jossain, olisiko jotain 1800 kierrosta tai jotain semmoista. Pauttiarolla jos oikein muistelisin. Näin voi olla, että heittää jonkun verran tuo arvio, niin, mutta joka tapauksessa tuntuu siltä, että vaihtaa oikein tosi nätisti, eli sen puolen ihan ok. Näissähän automaateissa ei taida olla ollenkaan näissä Volvoissa niin mitään jäähdytintä sille automaattivaihdelaatikolle, eli varmaan se automaattivaihdelaatikon öljyvaihtoväli voisi olla järkevä pitää hyvin tiheänä, varsinkin jos mä aion vetää tällä kärryvetoa ajatellen. Tuolla on tommonen, eli tää keppi siirretään tänne sivuun ja voi lykätä eteen ja taakse vaihteita. En oo sitä kokeillut vielä ainakaan, mutta joka tapauksessa ajatus olisi se, että sillä saisi vähän estettyä sitä, että auto ei vedätä, kun on kärry perässä. Eli se tekee kyttyrää vaihdelaatikolle kaikennäköinen vedättäminen. Mutta putsataan lumet pois päältä, katsotaan tuonne konetilaan vähän. No niin, nyt siinä on lumet otettu pois päältä, niin nähdään vähän sen. Tuossa voidaan muuten vilkaista niitä, minkä näköiset nuo renkaat oikein on, mitkä mä siihen hommasin. Ne on oikein keppistä. Volvon Orkis-vanteella, eli 205 ja 5516 kaikkein yleisin rengaskoko. Ja tuollaisista voidaan tässä vaiheessa havaita, että alareunassa on halkiota tuolla. Lämmittäminen väärällä... auton tuulilasin lämmittäminen väärällä tapaa yleensä aiheuttaa tuon, muistaakseni. Ja vielä tähän sellainen homma, että ajovalot, ainakin tämän puolen ajovalon säätö näyttää aivan liian alas, mutta ajovalon moottoreiden, katsotaan vielä se, ajovalon moottoreiden säätö löytyy täältä. Ja se liikkuu kyllä, mutta mä en tiedä, että saako se jotenkin erikseen säädettyä. Nyt otetaan tuo konepelti auki, että mikä siinä on. Ne näyttää aivan liian alas. Konepelti auki tuolta. Kertokaa toki, jos teillä on aikaisempaa kokemusta tällaisen valon säätämisestä. Elikkä mulla on sellainen käsitys, että tuo sisäosa tuolla joka tapauksessa liikkuu. Ja mä en ole ihan salaisesti varma, että onko tässä jonkinnäköinen se moottoroitussäädin, joka tätä säätää. Ja voiko sitä säätää manuaalisesti? Voisiko sitä säätää jotenkin manuaalisesti? Mitä tuosta ruuvista tapahtuu? Onko se vaan kiinnitys? Elikkä että saisi pikkusen tota valoa vähän nosottamaan ylöspäin. Sellaisen ehkä sellaisen, no jonkun verran kumminkin. Joka tapauksessa ne on liian vähän vaarallisen oloiset nuo valot nyt tällä hetkellä läivaloiksi. Mutta... ja molemmin puolin on ilmeisesti samanlaiset. Hei, jos sinulla on joskus ollut Volvo V70, laita kommenttikenttää viestiä, että minkälainen, miltä sinulla on tuntunut Volvoiluelämä. Näillä on perinteisesti saatettu ajaa miljoonaa kilometriä ja jopa ylittekin erilaisilla moottoreilla. En tiedä nyt varsinaisesti. Tällaisen D5 on tosi suosittu se dieselimoottori, joka on ilmeisesti Volkswagenin tekniikka. Mutta kertokaa myöskin siitä, mitä kaikkia murheita teillä on ollut. Onko päässyt jakohihnat katkeamaan ja menemään tuonne väliin ja tuhoamaan moottoria? Ja sittenhän näissä on perinteisesti näitä ilmeisittenhän saattaa käydä niin, että tuohon... ohjausteostimeen tuloa häikkää, tuo ohjausteostimen pumppu vaurioituu ja saattaa alkaa jarruttamaan tuota hihnaa. Ja elikkä ohjausteostimen pumppu saattaa vaurioitua, ilmeisesti vähän kuumenoa silloin ja alkaa jarruttamaan tätä ja saattaa vaurioittaa silloin tätä hihnaa ja jostain syystä silloin saattaa pärvähtää. Tämä näyttäisi mun mielestä tämä hihna olevan aika hyvässä kunnossa. Aika hyvässä kunnossa, sitähän emme tiedä mihin vaiheessa, mutta jos tuo katkee niin, tai siitä ei tule säikäleitä, niin se saattaa olla, että sitä pääsee menemään tuonne jakohihnaan ja vaurioituu tuota jakohihnaan. Ilmeisesti jakohihnan vaihto ei ole kumminkaan kauhean monimutkainen. Tämä irrotetaan tästä sivuun
ilmeisesti tää kannattaisi ottaa pois. Ja tää vissiin, tossahan on keskellä pultti. Elikkä tää lähtee tää kotelo auki. Pitää ottaa pyörä pois, sieltä suojat irti. Ilmeisesti se ei ole kauhean monimutkainen kumminkaan olisi se hiinan vaihto. Mutta sinne varmaan suositellaan vaihtamaan myöskin kiristintä. Vesipumppu siellä varmaan on siellä. Ja jotain kaasuläppähäiriöitä näissä alkupään vehkeissä on myöskin ollut. Mä en osaa sanoa nyt yhtäkkiä heti edes, että missä kohtaa se kirjoittu kaasuläppä sitten on. Ja onko tää moottori edes samanlainen kuin mitä, missä on niitä kaasuläppiä ollut? Niin, hyvä kysymys. Ja saattaahan olla, että se kaasuläppäongelma on ollut vaparikoneessa. En osaa sanoa. Ja sitten tossa kun rattia kääntelee, hitaassa nopeudessa sen kuulee parhaiten, mutta tietyllä tapaa ehkä herkemmin vasemmalle päin käännettäessä saattaa kuulua aivan niin kuin jostakin rattiakselin läheltä tai jostakin kuuluisi joku, niin kuin se hinkkaisi vähän johonkin. Ei oikein sellainen, että raide tanko löysi tai ei sellainen jurina tai sellainen, mikä tulisi niin kuin ohjaustehostimesta tai pumpusta, ei semmoinen ollenkaan, vaan aivan niin kuin se johonkin narauttaisi kiinni silloin. Joku narahdus tai joku, että onko siellä joku läpivienti tai joku, mikä pitää vähän sen pientä ääntä, että se on kuulkaa mystinen homma. Ja samaten sitten semmoinen juttu, että minkä mä huomasin, niin se, että tässä on ilmeisesti isommat järeimmät jarrulevyt kuin tavallisessa vakio-Volvossa. Ja muuten sitten se, että mulla ei ole ikinä ollut tällaista vastaavallista Volvoa. Mä en ole yhtään mitään remonttia tehnyt tämmöiseen, niin tähän pitäisi öljynvaihto tehdä aivan ensimmäiseksi. Niin kertokaa suosituksia, jos teillä on vastaavia suosituksia, minkälaiset öljyt tänne kannattaisi laittaa tähän moottoriin, että pistäkää suositusta. Ja en ole varma, kun nämä näyttää niin kuoritulta, että onko nämä joskus joku avannut nämä kaikki suuttimien johdot. Ja näyttää siltä, niin kuin voisi olla, että nuo on, ei ole alkuperäistä johtoa, eli että tänne olisi tehty näitä johtoja. Mutta voin olla toki väärässäkin, että nuo on vaan haurastunut nuo johtojen kaapelit ja ne näyttää sen takia tommoselta. Eli siellä on sytytystulppia, puolia, ynnä muuta, mielenkiintoista. Ja tässä menee ahtoputki, tuolta on turbo tuolla toisella puolella. Täällä on välijäähdytin, tossa on ilmansuodatin, sen verran minäkin. Sitten sellainen epäviellyttävä homma. Tässä autossa ei ole lohkolämmitintä, tai mä en ainakaan löydä sitä lohkolämmitintä, koska yleensä auton keulassa on jossakin paikkaa, mutta kuten havaitaan, niin täältä puuttuu tällainen kohta täällä, mutta mun mielestä niissä on ollut jonkinnäköiset lisävalot tai jotkut. Eli että näissä ei ole ollut mitään lohkolämmittimen paikkaa täällä. Ja sitten täältä alta kun katsotaan, niin tuoltahan näkyy, jonkun verran näkyy, että tuota on ruttailtu tuota välijäähdytintä tai jäähdytintä, kumpi siitä nyt näkyykään. Mutta ei se mitään, jos kerran toimii, niin antaa mennä vaan. Eli ei ruveta vaihtelemaan osia ihan turhan takia. Mutta se, että missä täällä pitäisi olla lohkolämmitin, jos se on täällä. Eli missä kohtaa se lohkolämmitin on yleensä ollut, mikä tää on tässä muuten? Ei mitään käsitystä. Mikä tää möltti tässä? Onko tässä joku vepastosysteemi ollut? Mikä tää? Onko täällä on varmaan joku, ei niinku mitään käsitystä, mikä toi on. Mutta joka tapauksessa se, että miten, onko tässä, siis nämä on tosi mun mielestä omituista, että ihmisillä ei ole moottorin lämmittimiä autoissa. Siis se on, tekee tosi häjyä käynnistää pakkasella auto. Elikkä johonkin kohtaan pitäisi sitten laittaa lämmitin ja mihinkä me laitettaisiin se. Sanokaa hyviä vinkkejä, ideoita lämmittimen sijoituksesta Volvoon ja minkälainen lämmitin, onko se sellainen lohkoon painettava säteilylämmitin vai jonkin tyyppinen letkulämmitin ja mihin letkuun se voi laittaa sillä lailla, että voi olla huoletta sen takia, että ei tuota tavallaan kierretä vaan paikalla sitä nestettä. Täällä on ollut jonkinnäköinen lämmitin ilmeisesti, koska mun mielestäni tuo on lämmittimen teline. En ole varma, tai sitten se on jonkun puhelimen teline ollut joskus. Eli sisätilan lämmitintä kaipaan erittäin kovasti. Ai ruosteita tässä ei muuten, en havainnut ihan kauheasti, ei muuten oo. Nämä on aika vähän ruosteisia ilmeisesti muutenkin nämä Volvot ollut. Tää oli se suurin asia, miksi mä halusin tällaisen vehkeen. Nimittäin siinä on kattoikkuna, kattoluukku.
Minä kiitän, rakkaat katsojat ja ystävät. Pistäkää kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä tilannut. Ja tulkaa paikalle päälle seuraavalle kerralla. Kello 18.00 tulee yleensä videota, mutta en tiedä milloin tulee seuraavan kerran. Joten pistäkäähän Volvo-juttuja. Hei, tässä on vain yhdet renkaat. Mä tarttisin johonkin jostakin kesärenkaat. Hei hei, moi moi!